Alusta on ensta-säädöissä. Joo. Selvä. Viilattu pytty ja tehari. Selvä. Sitten testataan vähän KT:n voimaa, kun toi tulee tuolta. Voi morjes. Ai vitsi, mikä naamu. Morjesta, on hauska peli, 125 EXE Kotari. Viilattu sylinteri ja tehoputki kuulemma. Kyllä tähän lähtee. Ei voi morjes, kun on hauska peli. Toki ei tällaisella tee mitään muuta kuin tällaisella suljetulla alueella, että tota, kadullahan tällaisella lähtee vaan kortti. On aika ihana peli! No ihan yllättävän hyvin liikkuu. No joo. No verrattuna tollaseen, niin ihan sama mikä vaihe, että kun näpäyttää, niin oho taas mennään. Eihän tollasella voi edes kadulla ajaa varmaan.